Tervetuloa mukaan Musa Visaan. Tämä on jännittävä musiikkitietokilpailu koko perheelle. Idea on löytää kuvanauha näytteestä, mikä on kunkin musiikkiesityksen oikea kotimaa. Meillä on tänään täällä studiossa mukana Englannin joukkue. Welcome! Myös te siellä kotikatsomoissa voitte osallistua tähän kilpailuun. Mikäli olette samaa mieltä Englannin joukkueen kanssa, kirjoittakaa postikorttiin kyllä. Jos olette eri mieltä, kirjoittakaa vain ei. Ja palkinnot. Ne ovat osallistumisen arvoisia. Minna, ole hyvä. Kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan upeita, aitoja kummeli-teepaitoja. Olemmeko valmiita? Are we ready? Yes. Ensimmäinen näytö. I'm drowning in the whiskey, I'm starting not to say, hey away, call away, the ship goes sailing. Alrighty, what friend, why do you sorrow? Religion, football, or children die wall. Irish, oh Irish, I slay, oh Irish, oh country so bright. A tender, a holy, a kingdom now on. A grain, a orange, near one loaf gone. Irish, oh Irish, I slay. Irish, oh country so bright. Swaggle, oh night on. Ireland wild right, hey away, haul away, the ship goes around. No niin, ja nyt täällä paikalla yleisö ja te siellä kotikatsomoissa tarkkana on vastauksen aika. Jaha, Englannin joukkueen vastaus näyttää olevan jo valmiina. What is it? What's your answer? Kanada! Siis, mikäli olette samaa mieltä Englannin joukkueen kanssa, kirjoittakaa kyllä. Jos olette eri mieltä, kirjoittakaa ei ja lähettäkää postikortti tähän osoitteeseen. Tapaamme jälleen viikon kuluttua.